Sliksiä. Vittu, mä en kyllä kestä tota Kirsiä. Kauanko meidän pitäis oikein vielä katsella? Toi onkin Teron supervoima. Olla noin aikuisen näköinen. Moro! Vai että kaljaa? Siis mitä mä laitan sinne päälle? No eiks sulla mitään minaviä? Sit siihen vaikka farkkutakki. Tuolla on syksy vähän jäätösin. Ai, no mä en. Mä huomaan, että meidät sen kuskin. Alipä tuippaa! Voiks olla mun teille? Totta kai mä elää. On se hyvä? Ripe oli viime viikonloppuna löynyt välikasarin pää jonkun vitu jurvalaisen korolla lasista läpi. Siis vittu se on sekas. Oh! Minkälainen meno siellä kasinolla yleensä on? Siis aivan loistava. Siellä on niin paljon jengiä ja ihania kundeja. Missä Toni on? Jaa, se sun kaveri. Se oli tässä joku aika sitten. Lähti takaisin tuonne alueelle, mutta lupas tulla tänne kyllä vielä. Mitä kummipäät? No mutta kenkäs likkoja? Hei, kiitti oikeesti tosi paljon. Voitisko me jättää osa juomista tänne autoon? Sä oot tässä Kurikan parkissa koko illa. Joo, kyllä mä täällä viihdyn. Hei, jos tuo aika pitkäksi, niin tulkaa pitää se etu. Raa.